Joo, se on pottukora tässä ja sehän on huomenna jouluaatto ja joulu on vittu. Itse varmaan käyn ehkä porukatten luona syömässä ja tuolla, että se ei nyt ei sen kummasempi se joulu oo. Joulu on mulle, että minua nyt ei nyt joulu kiinnosta. Se on ihan samanlainen päivä mulle kuin muutkin päivät. No nyt on mitään se ei. Montako kauanko minä ollut, montako viikonloppua minä ei ollut ottamatta olutta? No onhan minä nyt ollut ainakin melkein toista kaksi kuukautta melkein jo olutta ottamatta. Turpa kiinni nyt vittu, kun minä tein videota, saatanan papukaijat. Vittu aina pärisee nuo papukaijat tuolla, kun videota tekee. Hyvää joulua kaikille, koko YouTubelle! Mutta koira toivottaa! Joo, ne on tässä nyt ajelemassa Kiuruveelle. Kiuruveelle tuota pitää käydä leikkutuussa nyt tuo letti. Perukki kävi leikkuttamassa voi. On täällä hirveä liikenne nyt, kun tiettähän tuo joulun alla, kun kaikki pyörii paniikissa ympäri kyliä saatana. No, tässä on Kiuruve APC-asemalla ja tästä tärrätettä vähän penso tota niin. Kympillä laitetta. Kylläpä on tukka lyhyen. Sehän on ihan kuin eri mies. No niin, nyt on pottukora pihassa ja mitäpä näette tuossa, niin sain tämmösen. Tämmösen saa äidiltä. Se on tämmönen pesu. Sillä pystyy pesemään. Mitä vittuja täällä pestänkään nyt? Astio tätä mitä tää. Mutta tuolla kato sisällä tuo pesuaine tässä. Tällä vaan painettiin ja pestin, niin sitä tullaan tää pesuainettiin. Tuohan ihan kätevä. Pestin sitä nuole, perkele. Näitä sä, Bruno, mitä taas näkään voi syödä. Niin. Bruno perkele. Bruno mennäs pesuun annettiin. Pitää sitä nuomassa. Joo, siinä kävi nyt ovella tuossa pari poikkoa ja sanovat, että voin sanoa, että ahmon pojat ja pojat toi mulle tämmösen lahjoituksen. Elikkä siinähän on karhun kolomusta putelia. Nämä ei ollut sitten mitään jonneja ennetä ja aika miehiä. Eiköhän sitä sitten testata heti se. Niin eiköhän hilipasta nyt karhuvaa. On se hyvää kyllä. Kyllä nyt täytyy sanoa, että kylläpä maistuu hyvälle. Täytyy sanoa, että kylläpä pitkän tauon jälkeen niin maistuu olut hyvälle, jumalauta. Se on kahdella hörpyllä niin kuitattu tämä olut. Kiitos vaan
ahmanpojille olutulahjoituksesta, että se on nyt patuun mahassa se olut. Sitten oli tullut Kiuruvelta tuli, niin tässä nyt ei mitään tuossa nimeä ollut, mutta tämmönen karkkipussi on tullut. Tämä on oven takana. Ja kiitos tämänkin tuojalle, kuka olikaan. Niin salamiekki megamiiksi. No Bruno, kai se kahtelut, että saisiko salamiakki. Ei me Bruno sulle nyt annet, mutta kiitos vaan. Tuos kerran lahjosta, niin ei sinne mitään. Ainahan ne mieltä piristää tuommoiset. Sitten siinä on tosiaan niin katsoja tehnyt mulle tuommoisen uuden pikkukuvan. Tuon näköisen pikkukuva, että se on nyt Facebookissa ja katsotaan, että se päivitty sinne YouTuben puolellekin. On komia kyllä. Komia pikkukuva potulle. Ei mitään. Kiitos vaan kaikille kaikesta ja vattu toivottaa hyvää joulua kaikille! Ha ha ha!